Moi, tätä on toivottu ilmeisesti kovastikin nähtäväksi jälleen. Eli minä sain joulukalenterin poikaystävältä lahjaksi. Ennen joulua siis totta kai, niin että voin avata jokaisena joulukuun päivänä uuden luukun. Ja sit mä yritin ottaa niistä kuvia vähän Facebookiin, mut sit mulla vaan yksinkertaisesti loppu energia tehdä ehkä yhtään mitään. Mä olen pahoillani ja sit ne kuvat jäi ja sit kun mä en oikein pidä itseäni kovin hyvänä valokuvaa, en oikein antoi mitään. Nyt mä sit näytän, että mitä kaikkia tuotteita sieltä kalenterista kaiken kaikkiaan paljastui. Mä en enää osaa sanoa, mikä oli mistä luukusta, mutta että täällä ne on kerättynä yhteen kasaan, mikä on siinä mielessä huono, että sitten kun mä laitan ne johonkin tälleen pussiin, että et ne niinku pysyis silleen, että mun ei tarvi yrittää etsiä jokaista jostakin, niin sit ne jää vähän niinku käyttämättä, kun ne on siinä pussissa varalla, mutta että käyttökokemuksia saadaan varmaan sitten vähän myöhemmin niistä, jos siellä on jotain suosikkia tai inhokkeja, niin niistä kuullaan sitten muissa videoissa. Aloitetaan vaikka siitä tuotteesta, joka oikeasti kulkee päivittäin mukana. Mulla on tämmönen pussi, jossa on, tää on vähän niinku mun ensiapupakkaus tuolla laukussa. Sieltä löytyy semmoset, että sit kun mä haluan vaihdella laukkuja, niin mä vaan vaihdan ton pussin laukusta toiseen. Ei tarvi niinku kaivella sieltä kaikenlaisia käsivoiteita ja muita. Ja tosiaan tää on body lotion, eli vartalovoiteeksi tarkoitettu, mutta koska se on hirmuisen pieni, niin se on aivan loistava matkakoko. Tää tuli jo joskus joulukuun alkupuolella. Minä sekä Vili oltiin sitä mieltä, että se haisee voiteelle. Sitten sieltä tuli tällainen. Siinä lukee takana pressing powder, mutta herran jästä sentään, eihän tämä nyt ole puuteria puuterimielessä, vaikka pressing powder mun mielestä on niinku silleen puuteripuuteria. Eli tää sopii paremmin ehkä luomeväriksi tai korostusväriksi. Mikään hurjan runsaspigmenttinen tää ei oo, että juuri sen puoleen ehkä hyvinkin hyvä korostusvärinä. Sitten siellä oli jossain luukussa toinen hyvin samantyyppinen. Ja sielläkin lukee takana pressing powder ja tässä vaiheessa mä olin silleen, että no sen on pakko olla luomiväri. Mut itse asiassa tässä niinku ikään kuin sama juttu kuin edellisessä, eli se ei oo hurjan pigmenttinen. Sillä ei hurjan pigmenttinen, kyllä siitä pystyy pakkaamaan luomivärinkin. Mutta sekin voisi toimia just nimenomaan korostusvärinä, koska se heijastaa hentoisesti valoa. Se on semmoinen kevyt vaaleanpunainen, eli ei just, että se heijastaa hentoisesti valoa, niin tekee siitä todennäköisesti hyvän korostusvärin sen lisäksi, että sitä voi käyttää luomella. Sitten siellä oli eri luukuissa kaksi erilaista luomiväriduoa. Toisessa näistä on vaaleanpunaista ja mikähän tuo olisi, joku semmoinen marjapuuron väri ehkä. Jälleen kerran pigmenttisyyteen voisi toivoa hieman enemmän vahvuutta. Se marjapuuron punainen näkyy, hetkinen. Vaikka oli se? Joo. Kyllä, tuossa on violetti näytä jostain ihan muualta. Ja pakkauksesta täytyy sanoa, että tämä on ehkä huonoin pakkaus, jonka mä omistan. Ja sitten toisessa oli lisää vaaleanpunaisen sävyjä plus sitten hyvin hento ruskea. Okei, näissä ei ole juuri ollenkaan pigmenttiä, eli mä luulen, että nämä jää multa aika lailla käyttämättä. Sitten lisäksi sieltä löytyy eri luukuista kaksi erilaista poskipunaa. Tää on silleen tosi pelottava ja sitten tää on silleen niinku semisti pelottava. Mutta pelottavan väriset poskipunat saattaa olla maailman parhaita. Jälleen kerran pakkaus ei kyllä inspiroi hirveästi. Tähän mä saisin nää näkymään. Sellaiset. Kaksi erilaista huulipunaa löytyi. Toinen on todella kirkas ja toinen on sitten semmonen aika nätti malva. Onkohan se malva? On se varmaan malva. Osaan värit. Tää ainakin levitty tosi pehmeästi ja mukavasti. Siinä on kirkkaampi ja vähän vaaleampi punainen vierekkäin. Levittyy pehmeästi ja tosi voidemaisen tuntuisesti. Okei, tää oli omituinen. Siinä vielä luki, että ei saa käyttää iholla.
Lisäksi yhdestä luukusta löytyi pakettikortti, jonka olemassa siis, josta mä en tiedä, että missä se on, mut löytyy kuitenkin. Okei, sitten sivellin jää käyttämättä, koska se ei ole kovin pehmeä. Mut ois kyllä ollut ihan hauskan mallinen just niinku esimerkiksi ton varjostuksen tekemiseen tonne. Voisikohan sitä käyttää? Voisin nyt ainakin kokeilla ennen kuin mä heitän pois. Duh. Sitten paletin hankalin tavara saada sieltä irti niistä luukuista, kun ne oli siellä muovissa kiinni. Oli tämä huulipaletti. Se on aika söpö. Joskin hyvin halvan näköinen jälleen kerran. Mutta aika söpö. Mä harvoin käytän huulisivelintä tai kannan sellaista mukana, niin nää taitaa olla kiiltoja, koska niissä ei ole niin silleen vahva väri. Tai on siinä. Lisäksi kirkkaanpunainen huultenrajauskynä tuli niin tarpeeseen. Mulla kirkkaanpunaisen totesin juuri, että se on kyllä nyt niin monta kymmentä vuotta vanha, että se on, että sitä ei saa käyttää enää. Eli se on siinä. Sitten löytyy myöskin silmänrajauskynä tämän, niin kuin, että päädynkö mä käyttämään tätä ollenkaan, on aika epätodennäköistä. Ihan vain sen takia, että vaikka se levittyykin niin kuin tavallaan pehmeästi sieltä ulos, jossain määrin pehmeästi, niin se ei ole kovin musta. Ja sitten mä annan pienen lipsiväri. Tällainen ihan pienempi. Toivottavasti se on tietysti vesiliukoinen. Et mä en hirveesti pääse sitäkään käyttämään, koska ne ei talvella pysy mun silmissä juuri ollenkaan. Mutta on se vaan sepö. Mä en siis tiedä, onko se hyvä vai huono. Ja en tiedä milloin selviää, että onko se hyvä vai huono. Mutta niin täytyy kyllä myöntää, että silloin kun ripsiväriharjassa menee tosi selkeästi tälleen, että sen näkee, että siinä menee semmonen niiden harjasten kierre, niin mä yleensä jätän sellaiset ostamatta, koska ne vetää osan ripsistä yhteen sellaisiksi. Ja sitten näyttää siltä, niin kuin olisi vähemmän ripsiä. Lisäksi sieltä löytyy kaksi kynsilakkaa, joita en ole ehtinyt kokeilemaan, mutta tämä on nätti. Oli shimmer powder. Ja siinä on tosiaan tuollainen niin kuin siropin välissä ja sitten on tuommoinen muovi, joka pitää sen tuotteen siellä sisällä. Ja mä ajattelin, että mä leikkaan taas osan tästä muovista pois, niin sitten mä saan sieltä sitä tuotetta ilman, että sitä tulee ihan hirveästi. Varmasti käyttää esimerkiksi luomilla. Korostukseen tää on ehkä vähän liian blingi bling. Se kimaltelee nätisti, kun siihen osuu valo, mutta et se ei niinku jää sellai nätisti silleen vahvana värinä. Löytyy body glitteriä tällaisen geelin sisällä. Ihan miellyttävä, vähän saippuan tyyppinen tuoksu. Itse asiassa se haisee geelikynttilöille, kun me tehtiin joskus ala-asteella geelikynttilöitä. Ei ehkä ihan mun juttu. Enkä mä saa sieltä nyt niinku varsinaisia kimalteitakaan. No, näkyis nyt varmaan, että siellä vaan kimaltaa tai kiiltää se geeli enemmän. Shimmer powder. Shima. Powder. Mä aukasin sen, vaikka tässä on siis päässä tällainen sivellin. Ja siinä on se siis reijät tuolla sisällä, että sieltä niinku alkaa varmaan jossain vaiheessa tulla jotain ulos ehkä. Tässä on semmoinen aurinkopuutarimainen sävy. Ja just tohon niinku poskelle, riippuen siitä, että kuinka paljon sitä glitteristä tykkää. Tässä voi olla vähän ehkä liikaa glitteriä heikkohermoisemmille ja ehkä jopa minulle. Mutta tosiaan siihen mä varmasti sitä käyttäisin sitten. Mä en tiedä, voi kestää vähän aikaa, niin kun sieltä alkaa tulla mitään varsinaisesti ulos. Ow, that hurt. Jep, nyt sieltä tulee. Sellaiset tuotteet tulisi, aini joo, ja varpaiden erotteli, että voi lakata varpaan kynnet. Siinä oli kaikki ne tuotteet, jotka tuli sieltä joulukalenterista. Mä sain sen lahjaksi, joten mä olin erittäin tyytyväinen jokaisesta uudesta tuotteesta, joka sieltä tuli. Jos mä olisin käyttänyt siihen omaa rahaa, niin sit se olisi ollut silleen kiva,
Mutta sitten mä olisin ehkä ollut enemmän silleen vähän pettynyt joihinkin niistä näistä tuotteista. Esimerkiksi nämä luomivärit on kyllä tosi vähän pigmenttisiä. Mutta pienellä luovuudella ja silleen niin pystyy yleensä käyttämään vähän kaikenlaista. Mutta sitten, että se jaksaako käyttää sitä luovuutta ja sitä energiaa siihen, että esimerkiksi saa näistä sen ilon irti, niin riippuu tietysti henkilöstä. Jos on vähemmän meikkejä kuin mulla ja niin kuin, että et kun mä tiedän, että et esimerkiksi korostusväreiksi toimii tosi hyvin toi ja toi ja toi, niin sit saattaa olla, että mut kestää vähän aikaa ennen kuin mä niinku nappaan näitä silleen, että no kun ei tää nyt oo niin hyvä kuin se toinen, joka toimii. Eli toisin sanoen mä nyt yritän sanoa, että kannattaako ostaa esimerkiksi, jos ensi vuonna tämä joulukalenteri tulee myyntiin. En mä tiedä. Siis siinä mielessä en tiedä, että niinku jokainen suhtautuu näihin omalla tavallaan. Jos on valtava meikkikokoelma, niin todennäköisesti ei. Että sieltä tulee niin vähän sellaista, joka on niinku vallankumouksellista. Tosin niinku mulle just se, että sieltä löytyy kirkkaan punainen huultenrajauskynä, niin oli silleen yes. Plus ei mulla ollut tällaistakaan. Plus tää on tosi hyvä sinne käsilaukkuun käsivoiteeksi. Joo, mutta et sitten sieltä löytyy muutama semmonen täysin niinku, että really? Huono tuote. Tai sit niinku vain niinku, että what? Lahja, siis tää pakettikortti. Are you kidding me? Where's my makeup? I want my makeup! I guess I'll have to wait till tomorrow. Et silleen. Tosin se oli ihan nätti pakettikortti, mut siellä piti olla meikkiä. Joo, siinä oli siis joulukalenterivideo. Kiitos kun katsoit. Mun videoita voi tilata tuolta ylhäältä, jos jäi kysymyksiä tai kommentteja. Tykkäsit videosta tai et tykännyt videosta tai sulla on itellästä joulukalenteri ja olit sitä mieltä, että plää tai jee tai ihan mitä vaan, niin kommentoi alas, koska musta on kiva lukea teidän kommentteja. Joo, sanoinko me, että nähdään taas pian? No joo, nähdään taas pian. Moi moi!